non, allez, la dame me tine. Mit on, mit on. Heretka. Anteeksi, sisar. Sattuhan sitä. Joska taivaan isä nyt johdatti teidät tielleni, niin voisitteko tehdä pienen palveluksen ja näyttää minulle vehkeitänne? Nyt sisar laskee leikkiä. Ei ollenkaan. Olen asunut tässä luostarissa kohta 50 vuotta, eikä ole ollut tilaisuutta nähdä mokomia läheltä. Suuremmoista. Mikäs siinä sitten? Joo, on komea. Saapi kokoskea. Totta ihmeessä, siitä vaan siskoa. Onpa pehmosen, ihan kuin silkkiä vaan. Tästä kun pääsen kertoo kavereille. Kertokaa vaan ja sanokaa niille kavereille ne samalla, että luostarimuuria vasten ei sitten missitä.